stop. Every fucking tree. Final stand, bro. I thought we were gonna run. Oikealle menee hirveä kasa. Pari vasemmalla. Pari tuolla, loput suurin osa tuolla oikealla. Tulee kohti sinne näkyviin. Mun täytyy katsoa, ettei ole 20 metrin lähempänä. No ei se. Oikee! Ammu ne! Meillä on omi, sä oot käydä pois. Okei, okay, no ne. Hei, ota takapakkiin, ne tulee sun oikealta! Voida sun oikea, sä oot tuntun takana! Ja otetaan sun vasen! Mennään ottaa meidän äijää tuolta. Mennään toista takapäin. Ammutetaan äijää tuolta. Ei sun yksi tarvii mennä. Mennään vähän toivottavasti modeen. Mennään vähän toivottavasti modeen. Eikö Die Hard on nyt se kuolet hirveen hankalasti? Oi! Hyvä! Vähän ei mennä nokkospuskaan. Tuolla olisi kans yks, mut se sinne kyllä kuolee varmaan. Joo, eli tähän kulmalle ei kannata mennä. Tulee sieltä. Se voi vasemmalla! Vasemmalla vihumää päällä! Tässä välissä yks! Oi! Yläkerras yks. Alright. Ai niin lähellä.
siellä. Keltainen talo. Oi, hyvä! Lääkintämies. Tulee keskelle täältä oikealta. Siinä on pari. Karviaisi. Ei niin mitään. Mä haluan tonne samaan kertaan. Paskaa! En mä tiedä osuks, siinä on vissi joku suoja. Se pitää nyt ottaa se koppi takas. Jos me tonne puolelle pääsen. No keltainen on vissi kopis. Lähellä. Tuossa, oi vittu, ihan tossa. Sebu kummulla. Suoraan sua eessä. Tule vasen, Sebu! Mihin sä ammut? Oma! Meidän edessä! Jää vaan maahan, ne tulee sieltä kohta. Tuo päin. Näin tekee ja monta tuleekin. Tos suoraan. Siinä kulmassa, siinä kanjonin kulmassa tähtää. Joo, sain itselläni. Hyvä ei osuuttu. Vaikka itse sanonkin. Ottakaa se mökki! Se taas tossa. Sama kaveri uudestaan samassa paikassa. Otti oikealle puolelle. Arma! Kai tässä oli. What the fuck? Every fucking tree. Okay, I can't stay here. Oh. Oh, well, I'll push over. Oh, no, get it. Final time, bro. Okay, tuolla on takantan puolellakin joku.
Väli ohi! Oh, ai vitsi, se oli ihan tuolta takana käytä keltainen. Joo, ne oli tuossa.